semmoinen pöyhkeys puuttui siitä olemuksesta, ja se suhtautuminen toimittajaan oli erittäin arvostava ja ystävällinen ja semmoinen vilpittömyys hänestä tuli koko ajan esiin. Ja ne haastattelut, joita mä tein hänen kanssaan yli 50 tuntia, niin ne olivat erittäin miellyttäviä ja antoisia hetkiä. Ja tällä tavoin jäävät sitten mieleen. Kirjayhtymän kirjallinen johtaja Keijo Immonen soitti minulle ja kysyi, että olisinko valmis tekemään yhden kirjan. Olin silloin tehnyt yhden kirjan jo kirjayhtymälle, haastattelukirjan. Ja mä sitten sanoin, että totta kai mä olen valmis tekemään. Mä olin silloin Uuden Suomen toinen päätoimittaja ja himoitsin tehdä kirjaa. Ja oli se mitä hyvänsä. Ja Keijo Immonen sitten sanoi, että mä tuun hakemaan sut sitten. Hän tuli sihteerinsä kanssa hakemaan mut autollaan ja sitten mä en kysynyt koskaan, että mihin mennään. Mä istuin vaan siinä hänen vieressään ja sitten kun arvasin vasta, kun ajettiin Tapio Rautavaaran kodin pihaan, että jaha, että tämä on nyt tarina Tapsasta. Ja tausta oli se, että Rautavaara oli vastannut Keijo Immoselle, että hän tulee tähän haastatteluun tai tämmöisen kirjan tekemiseen, jos sen tekee Juha Numminen. Ja mä sitten ihmettelin sitä, että minkä vuoksi minä kaikista 10 toimittajista nyt satuin olemaan tämä valittu. Ja Tapsa sitten kertoi, että kun hän oli olympiavoittajia tai mitalimiehiä vastassa vanhana mitalimiehenä Helsingin lentoasemalla. Ja silloin, mitkä olympialaiset olivatkaan olleet pari vuotta aikaisemmin, mä olin tehnyt semmoisen jutun, joka jäi hänelle mieleen, jossa mä niin kuin kerroin, miltä Tapsasta ilmeisesti tuntui, kun sieltä tuli muutama mitalivoittaja, joita hän oli vastaanottamassa vanhana kultamitalimiehenä Lontoon olympialaisista. Tämmöinen oli jäänyt hänelle, hän tyypillinen tämmöinen hänen luonnettaan kuvaava, että hän oli niin tunnepitoinen, että muutama lause jossain Ilta-Sanomien jutussa niin sai hänet sitten ihastumaan tähän kirjoittajaan. Ja niin kuin häntä oli kaikkialla ylistetty, että en minä ollut mitenkään erityisemmin mikään urheilutoimittaja enkä mitään. No mä olin tietysti silloin siellä lentoasemalla tavannut hänet ja sitä ennen mä olin tehnyt jonkin lehteen semmoisen ihan lyhyen jutun siitä, että miten Tapsan keihäs lentää nyt. Eli siis vanhana miehenä, mutta en tuntenut häntä sen kummemmin. Muuta kuin maineeltaan ja sitten nähnyt jotain elokuvia. Hän oli niin kuin herkkä. Muun muassa noissa haastattelunauhoituksen aikana hän kyllä itkikin ja esitti laulua. Ja tosiaan hän painoi silloin poikki nauhan, kun hän laulahti jotakin. Että hän oli hyvin semmoinen, niin kuin, tunteet oli koko ajan pinnalla. Siihen hänen tämä karismansa perustuikin paljon. Hän oli niin sydämeen käyvä. Ja niin inhimillinen kaikessa, mitä hän puhui ja toimi. Et hän ei ollut yhtä tippaakaan semmoinen niin kuin tekojätkä, vaan kyllä se oli ihan jätkä niin kuin aidosti ja sydämellisesti. Se oli ihana yhdistelmä niin kuin julkiselle hahmolle, tämmöinen mörkyli ja todella vahva hahmo, joka kuitenkin oli niin kuin sulaa vahaa. Ja se, että miten hän sitten kertoi, kuinka nimenomaan tämä vaimolla oli suuri ansio siihen, että hän oli niin kuin elossa ja pystyy
tekemään se, mitä oli tehnyt. Eli Liisa oli voimakastahtoinen ja piti hänet, niin kuin hänen itsensäkin sanomana, niin kurissa. Ja sillä lailla ne sompas avioliittonsa läpi tuota noin. Et kyllähän Rautavaarassa Tapsassa oli varmaankin pitelemistä, koska tuota noin juuri tämän tunteellisuutensa ja tuota noin semmoisen inhimillisyytensä vuoksi, niin hänellä oli polku täynnä viekoituksia ja hänen oli hyvin vaikea sanoa ei viinalle ja muille tarjoiluille, joita sitten joka puolelta löytyi, kun selkää taputettiin. Et se oli tämmöinen, hänen kohtalonsa oli tyypillinen tähden kohtalo, mutta tuota noin, hän ei niin kuin moni muu tähti niin kuin menettää siinä tuota noin hulinassa ja siinä niin semmoisen suunnan ja elämältä semmoisen pohjan, niin häneltä se ei sillä tavoin mennyt koskaan, että hänen suhteellisuuden tajunsa oli tallella ja hän tiesi nämä inhimilliset rajoituksensa ja sekin teki hänestä niin mielettävän keskustelukaveri. Hän kotona omakotitalossa työhuoneessaan, jonka ovet pistettiin kiinni ja Tapsa sitten käynnisti nauhurin, joka oli vanha matkaradio ja sitten alettiin puhua. Ja se sitten keskeytettiin sitten jossakin vaiheessa ja usein sitten syötiin tuota noin Liisa vaimon keittämää lihakeittoa tai muuta hyvää kotiruokaa ja sitten ihan jossain viimeisessä haastattelukerralla sitten Liisa toi pöytäviinapulloa ja sitten otettiin snapsit, joita ei sitten niin kuin normaali kerroilla sitten, tai kovin usein aikaisemmin ollut tapahtunut, että se oli niin kuin Liisan niin kuin myöntytys sille, että tämä menee hyvin. Ja hän oli tottunut pullaa vartioimaan. No se oli ihan niin kuin tyypillistä rutiinia, tämä nauhojen purkaminen. Mä olen tehnyt sitä puolet ikääni ja se oli muistaakseni, siitä nyt on 30 vuotta aikaa, se oli siinä mielessä miellyttävää, että Rautavaara oli hyvä kertoja, johdonmukainen ja kieli oli rikasta ja hän loi, ainakin muistelen, että hän loi hyvin semmoisen ehjeen ja tiiviin tunnelman siinä keskustelusta. Siis Tapio Rautavaara oli myöskin kertojana sitä rönsyilevää lajia, että hän meni päivästä ja vuodesta toiseen, vuosikymmenistä toisiin ja loikki sillä lailla assosioiden aika paljon. Ja sitten kun mä ajattelin siinä haastattelua tehdessä, niin että sitä työtä ja kirjan niin kuin rakennetta, niin mä sitten yritin pitää tai pidinkin sitä niin kuin tämmöisenä että oli vuosi 44 mitä silloin ja 45 mitä silloin ja kuinka sitten tämä helismaa ja niin poispäin. Mahdollisimman johdonmukaisena ja nyt tässä satoja haastatteluja myöhemmin, 30 vuotta myöhemmin tulee mieleen, että olisikohan kuitenkin pitänyt päästää paremmin irti tämä Rautavaara, mutta en tiedä. Joka tapauksessa se tuotti tällaisen tuloksen silloin, se menetelmä.
No mä oon nyt 5. vuotta eläkkeellä. Mä olen viimeksi ollut Apulehdessä toimittajana ja nyt mä oon sitten 5 vuotta tehnyt vain kirjoja ja tänä syksynä 08 ilmestyy taas yksi dekkari.